Joo, sitten voisi vähän tehdä ulkohommia, kun eilen tuli purettu se uuni tuolta sisältä, niin nyt on vähän lihakset hapoilla ja muuta, niin tehdään vähän kevyempiä välillä. Operaatio pestä nämä meidän betoniset kuistit tästä ja sitten sai hyvän vinkin, jotta kannattaa katto pesulla pestä kansanne, jotta vähän sammalta estää. Semmonen video tällä kertaa, kun tervetuloa seuraamaan. Tässä pessessä huomasin, että mustissa laatoissa on aika pirusti sammalta, mutta nämä muun väriset laatatin näissä ei ole juuri ollenkaan. Jännä juttu, miten se tarttuu mustaan paremmin kuin tommoseen. En tiedä, onkohan aikaisemmin käytetty kattopessuja, kun on mustia, niin ne, jos ne menee niin kuumaksi, niin ne haihtuu sitten nopeammin se kattopesun vaikutus, en tiedä. Semmosta. Joo, tää on tosiaan aamupäivällä pesty tämä kuisti. Tää oli aivan mustana sammalta ja nyt sitä ei paljon ennen oo. Meillä on tuommoista Deutzerin kattopesuainetta. Tehokas biologisesti hajoava kattojen puhdistusaine kaikille kattopinnoille. Kattopesu soveltuu esim. Sammalle jäkällä niin homeen poistoon, niin kaiken tyyppisiltä katoilta ja julkisivupinnoilta kuin pihaa kivetyksiltä ja asfaltilta. Yksi osa tätä ja kaksi osaa vettä. Ja tämmönen litranen ruiskepullo on mulla. Poista irtonainen aines puhdistavalta pinnolta ennen kattopesun levittämistä. Ja sit kun tää on laitettu, niin 4-5 tuntia pitäisi olla, ettei se taas vettä. Ja tämä kun on suiskutettu tänne, niin sitten se vaan jätetään kuivumaan. Ja sitten kun tulee vesi sai, niin se huuhtoo sitä pikkuhiljaa pois. Semmosta. Thank you.
Joo, tää video ei ole kaupallinen yhteistyö. Nää on entinen omistaja jättänyt asuntoa ja ei ole niitä ennen tarvinnut. Nää on tullut tää asunnon mukaan. No niin, kuistipa on sitten käsitelty ja nyt odotellaan, että 5 tuntia kuivaa ja sitten jossain vaiheessa tulee vesi sai, niin se pikkuhiljaa sieltä sitten betonista lähtee liikkeelle, kun se vähän niinku immeytyy sen betoniin. Mutta semmonen video tällä kertaa. Kaappa joku, jos tykkäsit, ja kommentti, jos jää joku mietityttämään. Ja Tillo on ihmeessä kanava, siinä on se kanan kuva tuossa jossain ylhäällä. Ja paina se kello sieltä minun sivulta, niin sitten sulle tulee viesti, jos kiinnostaa tämmöiset videot, että milloin tuli mulla uusi video. Ei mitään, ei kun seuraava video.